Joo, kiitoksia Juha. Avoimen tieteen palvelut, ja mun nimi on tosiaan Ville Tenhonen, mä oon ATT-palvelutyöryhmän puheenjohtaja, ja töissä tuolla Helsingin yliopiston tietotekniikkakeskuksen pahamainenisessa teknologiapalvelutyksikössä, eli osittain katon myös asioita sieltä teknologian puolelta ja teknologiapäästä, mutta puhutaan tässä yhteydessä selkeästi palveluista, koska niitähän me myös sielläkin teemme. Esityksen agenda oikeastaan on se, että ihan lyhyesti siitä vähän, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan palveluista. Sitten muutama sana nykyisistä palveluista, sitten palvelutyöryhmän parista isosta hommasta viime vuodelta, eli palveluperiaatteista ja palvelukartasta. Sitten pari sanaa siitä, että mitä tässä muuta on niin kuin palvelurintamalla tekeillä, ja sitten pientä ajattelua näistä haasteista ja mahdollisuuksista, ja katsotaan, jos jotain keskustelun aiheita siitä sitten löytyy. Palvelu voidaan ymmärtää itse asiassa näissä yliopistoympyröissä ja vähän muuallakin niin kuin aika monella kymmenellä eri tavalla väärin. Ja tässä yhteydessä mä käytän tämmöistä Tekesin muotoilemaa määrittelyä sille, että se on, puhutaan toiminnasta tai toimintojen yhdistelmästä, jotka palvelun tarjoaja tuottaa yhdessä sen asiakkaan kanssa, sen asiakkaan tarpeeseen. Ja tämä vuorovaikutus on tässä nyt niin kuin aika keskeinen juttu. Eli ei silleen, että joku vaan tekee jotain palveluita ja sitten joku vaan käyttää niitä, vaan se on niin kuin erittäin selkeästi yhteispeliä näissä ATT-kuvioissa. Mihin näitä palveluita nyt sitten tarvitaan? Niin yksi asia on se, että tutkijoille aika on erittäin kriittinen voimavara. Ja on aika selkeää, että palveluilla pyritään tekemään jotain semmoista, mikä säästää tutkijoiden aikaa siihen olennaiseen. Otetaan nyt vaikka tallennusjärjestelmä, niin aika harvan tutkijan tutkimustyöhön itsensä pitäisi kuulua se, että pelaa niiden tallennusjärjestelmien tekniikan kanssa. Siksi tehdään palvelu, jolla voidaan tämä tallentaminen hoitaa ja tutkija vapautuu siitä sähläämisestä. Yhteentoimivuus. Palveluita on helpompi pistää niin kuin pelaamaan yhteen kuin erillisiä ratkaisuja. Esimerkiksi jos tutkimusdata on irrallisissa levyissä eri paikoissa, niin niiden saaminen pelaa yhteen esimerkiksi metadatan tai muun kanssa niin kuin on erittäin työlästä, ellei mahdotonta. Mutta jos me saadaan keskitettyä nämä tallentamiset sinne palveluihin, niin sen jälkeen me voidaan ryhtyä niin kuin sillä yhteentoimivuudella edesauttamaan sitä tutkijan elämän helpottamista ja sitä, että se kun se data tallennetaan kerran, niin sen jälkeen tietojärjestelmät voi hoitaa niin kuin asioita eteenpäin ja tutkijan ei tarvitse sitä samaa tietoa syöttää niin kuin montaa kertaa useisiin eri paikkoihin. Sitten on tietysti laatu, resurssit ja kustannustehokkuus, jotka on tänä päivänä niin kuin semmoisia arkisia asioita, jotka tulee vähän joka suunnasta. Eli laatua pystytään parantamaan ja kontrolloimaan tämmöisissä keskitetyissä kuvioissa paremmin, samoin resurssien käyttöä. Ja sitten sitä kustannustehokkuutta, eli kun hankitaan tukkuna jotain, niin sitten sen ei ihan aina, mutta usein saa halvemmalla kuin silloin, jos hankitaan niin kuin samoja asioita erillä. Nykyistä palveluista olikin tuossa jo vähän juttua, ja tässä on tämä on vähän vanha slaidi, mutta samoja asioita. ATT-perheen sisällä on eri tarkoituksia varten olemassa erilaisia palveluita. On säilytykseen IDAA, tunnisteisiin ja kuvailuun Fintoa, löydettävyyspalvelu, etsintä ja julkaisemiseen, datan julkaisemiseen avaa palvelua. Nämä on tämmöisiä kansallisia palveluita, joita tutkijat voi lähtökohtaisesti maksutta käyttää. Tieteenalakohtaisia, niin kuin kielipankkia ja AILAa on olemassa, ja sitten rinnakkaisjulkaisemisen arkistoja. Ja sitten on esimerkkeinä kansainvälistä datapalveluista noita Zenodo ja EUDAT. Palveluita on hyvin paljon erillisiä ja useisiin eri tarpeisiin jo olemassa. Tästähän puuttuu sitten kaikki korkeakoulujen omat palvelut ja iso kasa tämmöisiä niin kuin kansainvälisten projektien tuottamia palveluita. Ja yksi niin kuin haaste on tietysti jatkossa tunnistaa se näistä nyt ne palvelutarpeet, mitä palveluita oikeasti tarvitaan, mitkä ne on ne yhteen toimivuuden tarpeet
Ja sitten mahdollisesti jossain vaiheessa tulee palveluita vastaan, joita ei oikeasti enää tarvita, niin sitten pitää ymmärtää, että miten niistä sitten, mitä niille sitten sen jälkeen tehdään. Kansainvälisellä puolella varsinkin on hyvin, hyvin paljon erilaisia tutkimusdata tai muita vastaavia projekteja, jotka tuottaa koko joukon erilaisia niin kuin asioita. Sitten yksi juttu, joka tulee ainakin IT-ihmisille aika usein vastaan jossain esimerkiksi seminaareissa, on se, että joo, että eikö nämä nyt hoidu niin kuin sille, että pilvipalveluun vaan kaikki, niin, tämä, niin kuin nämä tieteen jutut, niin nehän niin kuin hoituu vaan sitten siellä. Ja varsinkin puhutaan datasta, minulla on tässä tämä esimerkki nyt datan osalta, niin se ei vaan ole silleen käytännössä totta. Siihen on aika paljon eri syitä, miksi me emme ratkaise tätä jollain niin kuin hopealuodilla ja totea, että okei, tuolla on isoja pilviä Microsoftilla, Googlella, Amazonilla ja niin päin pois, ja he hoitaa ja myy sieltä kätevästi nämä. Siihen on ihan liittyen tähän jo TTAsta tuttu tutkimuksen tietoaineistopyramidi, jossa on tämä pysyvyysaspekti, että tietty osa datasta on pysyvämpää kuin toinen osa. Ja niillä on sitten se kustannusvaikutus, että miten se ne kustannukset sillä pysyvällä datalla menee. Sitten on ihan teknisiä asioita. Joku data pitää siinä lähellä, tai tutkijat haluaa pitää siinä lähellä, ja siihen on ihan rationaalisia syitä, koska sen tiedon siirtäminen isoissa massoissa pitkin verkkoa saattaa kestää niin kuin kohtuullisen ajan. On tuolla ollut sellaisia esimerkkejä tutkijoista, joiden pelkät tiedon siirrot verkosta siihen laskentaympäristöön tai omaan työskentelyympäristöön saattaa kestää joitain päiviä. Ja sen aikaa he odottaa, että he pääsisivät tekemään sitä tiedettä, jonka jälkeen se sitten laskee jollain heikkotehoisella koneella, ja siihen laskentaankin menee monta päivää. Ja niin kuin, aika ei ole silloin välttämättä nyt parhaassa muodossa käytössä. Tietoturva ja tietosuoja on asioita, joita me ei voida enää unohtaa, koska siis osa datasta on selkeästi sellaista, jota ei edes lakisääteisesti saa viedä Suomen ulkopuolelle. Pilvipalvelut itsessään on palvelukonsepti, se ei ole mikään teknologian ratkaisu. Ja pilvipalveluita tarjoaa CSC ja Suomessa moni muukin. Ja sinänsä niin kuin vaikka yliopistot voisivat rakentaa omia pilvipalveluitaan kaikille muille tarjolla. Mutta joka tapauksessa semmoinen hybridimalli palveluista on se todennäköisin ja mahdollisesti toimivin, koska tutkijoiden tarpeet on hyvin erilaisia ja niitä on aika mahdoton pakottaa niin kuin tässä kohtaa samaan putkeen. Okei, palveluperiaatteista joku sana. Eli palvelutyöryhmä, ATT-palvelutyöryhmä on muotoillut tämmöisiä palveluperiaatteita, jotka on suosituksia avointa tiedettä ja tutkimusta tukeville palveluille. Oli ne sitten yliopistoja, yliopistojen kirjastoja, korkeakouluja, CSC, jotain muita ministeriön tukemia kohteita. Ja tämä periaatteet käytetään kehittämiseen ja ylläpitoon. Ne ei ole mitään tarkkoja säädöksiä, vaan ne on yleisperiaatteita, jossa huomioidaan ne erityispiirteet ja sitten nämä kokonaisarkkitehtuurikuviot ja niiden mukaisuudet. Ne löytyy tuon linkin takaa. Muutama poiminto, ei ole koko teksti tässä, mutta muutama poiminto, jossa niin kuin korostetaan sitä yhteen toimivuutta, se konkretisoituu palveluissa ihan avoimina rajapintoina ja niiden järkevänä toteutuksena. Eli näille on siis olemassa myös konkreettisia vasteita. Suomalainen tutkimusyhteisö ja mahdollisimman avoimesti nämä palvelut pitäisi saada sen suomalaisen tutkimusyhteisön käyttöön. Jatkuvia palveluita, ei mitään tämmöisiä määräaikaisia, että siihen, niin siihen päivään asti, vaan lähdetään liikkeelle siitä, että palvelut on jatkuvia, ellei toisin sanota. Käyttöehtojen avoimuus, että ne edistää sitä avoimuutta, että ei syntyisi tämmöisiä ehtoihin perustuvia lukkoja. Ja sitten on nämä mittarit, palvelulupaukset, erilaiset tämmöiset niin kuin selkeästi palvelun kehittämiseen liittyvät periaatteet. Näitä ei, varsinkin hyvien mittareiden keksiminen palveluille on aika hankalaa, ja niitä sitten kannattaa niin kuin kehittää. Toinen iso juttu oli palvelukartta, ehkä kenties vielä isompikin, ja mihin itse asiassa Mika Karjalainen viittasi, ja se on osana sitä viitearkkitehtuurityötä, jossa kuvataan niin kuin organisaation palveluita ja niiden yhteyksiä ja mahdollisesti vastuullisia tahoja. No tässä yhteydessä me ei niitä vastuullisia tahoja hirveästi ole ensimmäisen version kuvattu, mutta lähtökohtaisesti se olisi
ihan järkevää tehdä niin. Me kuvataan yksittäisen organisaation sijainnyt tämän tutkimuksen toimialan palveluita ja jäsennetään siihen viitearkkitehtuurin sitä kiinni. Ja ne, se raportti, meidän raportti löytyy myöskin tuolta webistä tuosta osoitteesta. Näitä käytetään tätä palvelukarttaa, se on aika pitkä dokumentti, niin sitä käytetään sen palvelukokonaisuuden kuvaamiseen. Sillä pyritään etsimään niitä paikkoja, missä on ne palvelut, joiden pitäisi pelata yhteen. Ja nyt me ei puhuta tietojärjestelmäpalvelusta, vaan siis yleensä tämmöisistä geneerisemmistä palveluista, mistä se, mitkä asiat kuuluu niin kuin sillä tavalla toisiinsa, että ne saataisiin ne tietovirrat menemään, ja missä se käyttäjä tavallaan olisi se, että käyttäjän toimija, miten me päästäisiin niin kuin helpottamaan hänen elämäänsä. Eli niiden kehitystarpeiden hahmottaminen on yksikin tehtävä. Ja yksi tehtävä on se, että pyritään löytämään niitä aukkoja, missä meillä ei ole palveluita, mutta missä pitäisi olla. Tämä ei ole myöskään kauhean helppo tehtävä välttämättä. Kaikki muutkin esittäjät tähän mennessä ovat esittäneet tämän prosessikuvan, joten niin teen minäkin. Sen idea on vaan itse asiassa tässä siinä, että se palvelukartta, mitä me ollaan tehty, niin me on pyritty sitomaan se tähän prosessiin. Eli on olemassa, tämä prosessi on ikään kuin lähtötilanne, josta me lähdetään katsomaan, että mitä käyttötapauksia, mitä palveluita yleisellä tasolla, mitä tietojärjestelmäpalveluita, mitä niiden konkreettisia tämmöisiä toteutuksia ja mitä tietovarantoja niihin sitten liittyy, niin että me saadaan sidottua se johonkin siihen arkkitehtuuriin, niin se, mihin me lähdetään sitä sitomaan, niin se on tämä kuva. Ja mä otin nyt yhden esimerkin tästä palvelukartasta. Näissä on kanssa sama logiikka, että niitä ei tekstejä välttämättä sieltä laatikosta kannata yrittää katsoa. Tässä kuvataan siis tutkimustuotosten jakeluun tarvittavia palveluita, jossa on julkaisemista, saatavuutta ja jakelupalvelua noin yleisinä palveluina, johon liittyy sitten tietojärjestelmäpalveluina. Noin siniset, alemmat siniset pallerot, niin liittyy koko joukko erilaisia palveluita. Noin ruskeat pallot on sitten semmoisia, jotka on niitä käytännön toteutuksia, niin kuin esimerkiksi Avaa-palvelu tai Aila ja Ida ja näin poispäin. Ja tässä on nyt semmoinen esimerkki, josta me nähdään, että meillä on niin kuin julkaisemiseen liittyviä, julkaisuihin ja dataan liittyviä palveluita meillä on, mutta me puuttuu sitten tämä tuossa keskellä oleva kohta, niin siellä on, puhutaan menetelmistä, ja menetelmille meillä ei juurikaan ole palveluita tällä hetkellä. Tulossa on siis datanhallintasuunnitelmatyökalu, on projekti, joka on käynnissä ja on tulossa kovasti. Tuuli-projektin nimellä kulkee, Helsingin yliopiston kirjasto vetää sitä projektia, mutta on siis kansallinen projekti. Kansalliskirjaston vedossa on pitkäaikaissaatavuuspalvelu PAS, joka edistyy, ja sitten on metadata-editori-projekti. Muita juttuja on siis tämmöinen yhteentoimivuuspalvelu ATTX ja IDAN uudistus on käynnissä teillä näin tässä vaiheessa. Ja tänä vuonna sitten palvelutyöryhmä. Kyllä jossain vaiheessa loppuvuotta varmaankin päivittää sitten palvelukarttaa. Mutta joka tapauksessa on tulossa erilaisia sekä uusia että päivitettyjä palveluita, joilla pyritään sitten vastaa siihen kysyntään ja niihin konseptitarpeisiin. Sitten muutama sana nyt. Tämä on toistettavuus. Mä itse asiassa laskin, että kaikki muut mua edeltäneet puhujat ovat hekin sanasen sanoneet toistettavuudesta. Tutkimuksen toistettavuudesta. Ja se on itse asiassa ihan olennainen juttu. Ja mä oon muutaman hetken käyttänyt tuon, mun pallerot on vähän näköjään pikkasen stripannut, mutta ei kuitenkaan kauheasti. Muutaman ajatuksen pohtinut sille, että mistä tämä toistettavuus nyt sitten ikään kuin palvelumielessä voisi koostua. Meillä on siellä niin kuin tämä avoin tiede, joka on tämä kulttuurin tai toimintatapojen tai periaatteiden tämmöisen tieteen filosofian niin kuin viitekehys, jonka päällä meillä on sitten erilaisia asioita. Konkreettisesti meillä on se julkaisu, joka on se, joka näkyy sille käyttäjälle. Se on se niin kuin tavallaan päällimmäinen asia ja tietyllä tavalla ydin. Siihen liittyy se data, joka on sekin usein näkyvissä sille loppukäyttäjälle, mutta harvemmin näkyy sitten se menetelmäosuus siellä alla. Se menetelmät, joita tarvitaan. Mutta ilman näitä kolmea osaa, niin nämä kaksi muuta jää sitten vähän vajaaksi.
julkaisut, okei, teknisessä mielessä nehän on tekstiä, kuvia, taulukoita, numerisia yhteenvetoja ja tämmöisiä aika helposti teknisesti käsiteltäviä asioita ja kompakteja paketteja. Dataan näköjään hyppää mun tekstit, mutta ei se mitään. Data on taas sitten aika paljon laaja kysymys. Siellä on raakadataa, sitä prosessoidaan prosessoitavaksi dataksi, analysoidaan dataa. Siellä on metadataa, sitä kuratoidaan, pistetään aineistoksi ja dokumentaatioksi. Dokumentaatio kylkeä laitetaan jakoon. Tässä on niin kuin monta eri vaihetta ja esimerkiksi tuo metadata on tietyllä tavalla, se on ehdottoman tärkeä juttu sillä tavalla, että se on itse asiassa liima, joka pitää tämän paketin kasassa. Meillä ei ole mitään palvelumielessä tai teknisessä mielessä mitään, mikä yhdistäisi näitä kaikkia eri laatikoita tässä tai pallojahan ne on. Niin se yhteentoimivuuden aikaan saaminen olisi erittäin hankalaa ja ne hyödyt, mitä siitä olisi sitten saatavissa, niin ne ei kyllä niin kuin toteudu. Mutta siinä on semmoinen paradoksi, että se metadata ei välttämättä ole nyt sille tutkijalle ollenkaan se päällimmäinen juttu, koska hän on kiinnostunut sitä datasta, raakadatasta, prosessoitusta datasta, ja siitä, että mitä se sitten tuottaa ja miten se data dokumentoidaan, jos se dokumentaatio ei ole metadataa, niin kuin se monesti ei ole. Niin silloin se metadata on vaan sen julkaisemiseen liittyvä pala. Ja nyt jos tässä ei ole prosessit kunnossa, niin se metadata uhkaa jäädä sitten se niin kuin pahnan pohjimmaiseksi jutuksi, joka sitten unohtuu herkästi. Ja sitten me ollaan niin kuin pikkasen pulassa. Ja noin menetelmiä, niin siellä nyt sitten on myöskin kaiken näköistä. Ja nyt tietenkään, jos ajatellaan, että mitä pitäisi liittää matkaan, mukaan tämmöiseen toistettavaan tieteen paketin matkaan sen julkaisun ja datan lisäksi, niin ei sitä fyysistä ympäristöä sinne nyt paketoida mukaan, mutta tieto siitä. Kaikki jotkut tutkimukset voi olla hyvinkin riippuvaisia siitä, että minkälaisessa fyysisessä ympäristössä ne on tehty. Olkoonkin vaikka, että se olisi laskennallista tiedettä, niin nämä laskentaympäristöjen niin kuin ominaisuuksilla voi olla niin kuin merkitystä vähintään sille, kuinka kauan jonkun tutkimuksen toistaminen kestää, kannattaako siihen ryhtyä, ketä kumppaneita tarvitaan ja näin poispäin. Mutta nämä skriptit, sovellukset, sovellusalustat ja tämän tyyppiset asiat, niin vähintään tieto näistä tai sitten näiden skriptien osalta, niin itse ihan ne kooditkin mukaan. Ja siitä se lähtee sitten koostumaan. Tämä on semmoinen osa-alue, johon tosiaan ei meillä ole kauheasti palveluita. Ja tämä on sillä tavalla ovella osa-alue, että niin kuin on hyvä kysymys, että mitä tässä itse asiassa pitäisi edes olla. Tutkijoilla on semmoisia hyviä tapoja, että he tekevät myöskin omia työvälineitään ja he hallinnoivat omia työkalujaan. Ja esimerkiksi nuo skriptit voi olla niin kuin monelle tutkijalle se oma työväline. Niin miksi meillä pitäisi olla siihen edes mitään palvelua varsinaisesti, koska se on heidän tutkijoiden, niin kuin, se on he tutkijoiden tontilla tavallaan se homma. Toisaalta, niin kuin esimerkiksi GitHub on semmoinen paikka, mihin niitä sitten laitetaan jakoon, niitä menetelmiä tässä kohtaa, niin pitääkö meidän kilpailla heidän kanssaan, riittääkö meille metatieto siitä, että missä ne skriptit on ja näin poispäin. Tämä on alue, jota ei ole kauheasti määritelty, mutta luulen, että tässä voisi olla semmoinen paikka, jota pitäisi vähän katsoa, että mitä siellä on. Okei, haasteita, mahdollisuuksia, päästään tämän esityksen loppumetreille ennen kuin näytellään kellonaikoja. Muutama sana mahdollisuuksista. Nyt vähän teknologisempi näkökulma, ehkä pikkasen palvelupuolen näkökulmakin. Meillä puhutaan kauheasti digitalisaatiosta. Se on hallitusohjelmassa mainittu, en muista montako kertaa, mutta aika monta kertaa eri paikoissa. Ja olennainen pointti, että se niin kuin on siinä, että digitalisaatio itsessään ei ole mitään kauhean teknistä. Se on toimintatapojen muuttamiseen liittyvä käsite oikeasti. Ja se, että pannaan webbiin lomake, jolla voidaan kysyä jotain tietoa tai tilata jotain, niin se nyt ei vielä ole kauhean kummallista digitalisaatio. Mutta se on jo vähän enemmän digitalisaatio, jos me pystytään toimimaan oikeasti niin, että jos tutkijan tarvitsee jokin tieto vaikka julkaisusta tai datan metadatasta tai vastaavasta niin kuin toimittaa elinkaaren aikana vaikka 10 paikkaan, niin sen, että hän tekee sen yhden kerran yhteen paikkaan ja sen jälkeen määritellään tietty määrä oikeuksia, jonka jälkeen tämä samainen data virtaa niiden eri järjestelmien välillä ja saadaan se yhteentoimivuus oikeasti niin kuin kulkemaan näiden rajojen yli, mitä voi olla niin kuin kansallisia tai kansainvälisiä rajoja.
Silloin päästään semmoisen niin kuin aitoon digitalisaatioon jossain kohtaa. Big data, se on vanha termi jo pikkuhiljaa ja kuvaa massiivista dataa. Sen määrä vaan kasvaa ja kasvaa, koska dataa itse asiassa aika harvoin sille lähtökohtaisesti heitetään pois. Toisaalta niin kuin asioiden internetin kautta tulee kohtalaisen paljon dataa esimerkiksi niin, että on arvioitu, että vuoteen 2020 mennessä pelkästään autot tuottaa tämmöisiä dataa tuottavia prosesseja 10 potenssiin 70 kappaletta vuodessa. Se on jo aika monta nollaa matkassa ja kysymys kuuluu, että kun ne tekee sitä dataa, niin mitä kaikkea sillä datalla sitten halutaan tehdä, miten sitä halutaan käsitellä ja mitä hyötyä siitä sitten olisi. Se on niin iso määrä dataa, että sitä ei ainakaan mihinkään niin kuin verkkoihin kannata laittaa, vaan se pitäisi prosessoida ainakin osa siitä siinä lähellä. Ja se on aika lailla eri tyyppistä arkkitehtuuria tuommoisella määrin. Mutta kuvat, että sen datan määrä oikeasti on hyvin jyrkässä nousussa, niin se vaatii myös niin kuin tapoja tehdä sitä. Data science ja linkitetty data, nämä on tämmöisiä niin kuin metodiasioita osittain. Ja yksi semmoinen iso juttu, joka tavallaan tieteen puolella sitten näkyy myöskin, on tämä tieteen neljäs paradigma, tämmöinen dataintensiivinen tiede, tämän teoreettisen, kokeellisen ja laskennallisen tieteen jälkeen, joka yhdistää nämä kolme edeltävää niin kuin osa-aluetta, niin se on semmoinen, joka tuo mahdollisuuksia, mitä sillä datalla voi tehdä. Olen vähän sitä mieltä, että me ollaan vasta oikeastaan alkuvaiheessa siinä, että mitä yhteen törmäyksiä me sillä datalla, mitä syntyy ja mitä meillä nyt on, niin mitä me saadaan aikaiseksi. On projekteja, joissa halutaan kaavoitustietoa yhdistää hiilidioksiditietoon ja mitä sieltä sitten tulee. Ja sitten pari haastetta. Eli nyt tuli ensimmäinen lappu, mutta se on hyvä, koska tämä on about viimeinen slide. Haasteita. Mä näkisin yhden haasteen, joka on siis palveluiden tuotannossa, palveluiden tekemisessä, oli nyt korkeakoulu tai ATT, niin se iso kysymys on se, että miten me tunnistetaan riittävän ketterästi ja kätevästi ne tutkijoiden koko ajan muuttuvat tarpeet, joita heillä on. Saadaanko me edes sana niistä palvelutarpeista, jotka oikeasti on semmoisia, joihin palveluista olisi jotain hyötyä. Ja jos me saadaankin, niin pystytäänkö me reagoimaan niihin riittävän nopeasti. Tämä on semmoinen, ei varmaan ratkea ihan yhdessä seminaarissa tämä kysymys, mutta se on semmoinen niin kuin iso asia, jota pitää aina tyyli jokaisessa projektissa pohtia, että miten me voitaisiin tähän kiinnittää huomioon. Työnjaosta on ollut tänäänkin jossain vaiheessa puhetta, ja se on tärkeä. Rajallisissa resursseissa toimittaessa on tärkeä funktio, että millä tasolla tehdään asioita ja että ketkä tuottaa minkäkin tyyppisiä palveluita ja miten näiden eri palveluntuottajien palvelut pelaa niin kuin keskenään yhteen. On ihan järkevää, että korkeakoulujen palvelutuotantoja esimerkiksi CSC, niin siinä käydään dialogia siinä, että millä tavalla ne toimii niin kuin eri niin kuin tavoin yhteen. Sitten on kokonaan tämä EU ja kansainvälinen kenttä ja miksei sitten yksityinen palveluntarjoaja puolikin, niin millä tavalla se sitten saadaan tähän mukaan ja mitkä on ne jutut, mitkä tehdään itse. Ja tärkeä juttu on se, että mitkä on sen tutkijan omalla tontilla ja missä sitten niistä palveluista on tukea sen tutkijan niin kuin oman työhön. Sitten on tämä kysymys näistä siiloista. Kaikki IT-ihmiset aina nykyään mielellään vastustaa kaikkia mahdollisia siiloja, ja niin teen minäkin. Eli tietysti aina joskus pitää kysyä, että onko meillä organisaatioiden välisiä siiloja, onko meillä organisaatioiden sisäisiä siiloja silloin, kun me tehdään näitä palveluita. Onko meillä sellaisia reviirejä, joita me vahditaan sen takia, että me ollaan niin tehty viimeiset 30 vuotta tai jotain tämmöistä. Ja pitäisikö meidän itse asiassa niin kuin rikkoa näitä rajoja, jotta me pystyttäisiin tuottamaan niitä palveluita niin kuin ketterämmin niihin palvelutarpeisiin, joita me saadaan, ja niihin signaaleihin, joita me saadaan tutkijoilta. Että onko meidän niin kuin rakenteet semmoisessa kuosissa, että me ollaan riittävän käteviä ja ketterejä. Koska me ollaan kuitenkin tämä
data-aika, minkä mä nyt tähän termiksi repäsin, niin me ollaan kuitenkin vähän uuden kynnyksellä tavallaan koko ajan, mutta myös tässä ajassa. Ja tässä mielessä niin avoimuus on nyt semmoinen iso asia, joka vaatii tietysti vaalimista ja se vaatii nyt sitä tukea, koska mun mielestä tiede ja tutkimus ei vaan itse asiassa tule ilman sitä toimeen. Jos on kaiken mukaan. Joo, tähän väliin varmaan mahtuisi pari kysymystä, jos sieltä yleisön puolelta löytyy. Sieltä ole hyvä. Hei, Sirpa Tesler Luonnonvarakeskuksesta. Ja mä olisin kysynyt tämmöisestä asiasta, kun tutkimushankkeen tuloksena ehkä niin kun julkaisun lisäksi yhä useammin syntyy jonkinlainen verkkopalvelu tai laskuri tai jonkun tyyppinen tämmöinen järjestelmä tai palvelu, niin onko Helsingin yliopistossa tai tässä hankkeessa miettinyt näitä käytäntöjä niin kuin tämän handlaamiseen? Mitä sille tapahtuu, kun se hanke päättyy, miten ylläpidot hoidetaan ja tämän tyyppiset asiat? Joo, Helsingin yliopistolla, jos ottaa nyt sen esimerkiksi, niin meillä on tietysti, me toimitaan sillä tavalla, että jos on tutkijoillaan tämmöinen hanke, joka tuottaa just jonkun vaikka laskuritietojärjestelmän, niin se perusperiaate on se, että se niin sanotusti omistaja vastaa. Eli nämä on joskus haastavia ongelmia ja niistä tulee murheita, mutta lähtökohta on se, että se omistaja vastaa ja omistaja on nyt se projekti tai sen projektin pyörittävä yksikkö. Tutkimusryhmä, yksikkö, tiedekunta, kuka se kulloinkin on. Ja se on se, tavallaan se elinkaari on päivän päätteeksi sen yksikön ja sen ryhmän vastuulla. Toki sitten on asioita, joita esimerkiksi Tietotekniikkakeskus sitten tarjoaa siihen, kuten esimerkiksi ne alustat, tekniset päivitykset, tietoturva-asiat ja kaikki tämmöinen, joista sitten pidetään huolta niin kauan kuin se järjestelmä siellä sitten on olemassa. Mutta aina joskus käy niin, että tutkimusryhmä lopettaa toimintansa ja se on hankkinut järjestelmän ja se pyörii siellä verkossa ja sitten tulee joku yllättävä kyllä tietomurto, jonka jälkeen meidän kaikki hälytyskellot soi ja tietoturva ynnä muuta ja sitten me mennään ja suljetaan se koko juttu, koska kukaan ei ole sitä huolehtinut ja se on vaarallinen sille tavallaan sen jälkeen jo koko yliopistolle, koska se tietomurto saattaa aiheuttaa kaiken. Näitä on niin kuin nähty tämän tyyppisiä, mutta se perusperiaate on se, että se omistaja tavallaan niin kuin vastaa, mutta se on hyvä kysymys, että ja miten siihen liittyvät kustannukset jaetaan, että miten se tavallaan se vastuu voitaisiin siirtää esimerkiksi korkeakoululle tai yliopistolle silloin, kun se projekti on ohi ja mikä sopimus siinä on. Että se ei ole ollenkaan niin kuin sillai, se vaatii tavallaan yliopistokorkeakoulutason päätöksiä, että miten tehdään ja mikä se politiikka on. Esimerkiksi Helsingin yliopistossa tällä hetkellä se on niin kuin suunnilleen tolleen menee. Vastasinhan mä sun kysymykseen. Onko lisää kysymyksiä tähän? Ehkä semmoinen kommentti, että tässä sitten myöskin tämän säilyttämisen näkökulmastahan on tietysti koko ajan menossa siihen suuntaan, että nämä tutkimustuotokset niin on yhä monimutkaisempia. Siellä on tosiaan ohjelmakoodia, dataa ja voi olla tosiaan tämmöisiä sovelluksiakin ja niiden niin kuin säilyttäminen myöhempää käyttöä ja myöskin tutkimuksen niin kuin omaa sisäistä niin kuin laadunvalvontaa ja tällaista varten, niin se voi olla haastavaa sitten, että tämä niin kuin kysymys osuu kyllä ihan tähän ytimeen, että miten sitten säilytetään sitä tuotettua. Siellä on kysymys. Juha Henriksson, Musiikkiarkisto Japasta. Tämä ei oikeastaan kysymys Villelle, vaan ihan yleinen tämmöinen huomio, että täällä tämä toistettavuus toistuu hyvin paljon. Se on tietysti varsinkin luonnontieteissä sellainen niin kuin keskeinen perinteinen asia tutkimuksessa, mutta esimerkiksi humanistisissa tieteissä sen merkitys on vähän eri, että kun siellä se tutkijan oma positio on niin vahvasti vaikuttaa tuloksiin, että kun ATT-hanke kuitenkin koskee koko tutkimuksen kenttää, niin ihan näin vaan kommenttina, että löytyisikö siihen joku läpinäkyvyys tai joku semmoinen sana, joka ehkä vähän paremmin kuvaisi niin kuin koko tieteen kenttää, koska jos minä teen musiikista tutkimuksen, niin
niin mun oma positio vaikuttaa. Kukaan muu ei pysty, vaikka olisi sama menetelmä, sama aineisto, tekemään identtistä tutkimusta. Että se ei ole sillä tavalla toistettavissa. Kiitos. Joo, lyhyesti. Toi on ihan hyvä kommentti, joo. Siis kaikessa se ei mene ihan suoraviivaisesti samalla tavalla, tämä toistettavuus, eikä se tosiaan ole niin kuin ihan samalla tavalla, niin kuin kaikki tutkimus ei ole toistettavaa kuin joku toinen. Tässä on sellainen englanninkielinen kuvio, että niin kuin tässä kohtaa mä en tarkoita sanaa replicate, eli toistaa täydellisesti samalla tavalla, vaan reproducibility. Eli on olemassa tutkimusongelma, ja sitten on tieto siitä, millä välineillä se on niin kuin lähdetty ratkaisemaan, ja sen jälkeen on saatu tiettyjä tuloksia. Ja nyt sitten tässä voidaan on tietty minimisetti, että joka pitää olla niin kuin samoja asioita, jotta voidaan puhua tämmöisestä toistettavuudesta, mutta kaiken ei tarvitse olla täsmälleen samanlaista. Okei, humanistisissa ja tämmöisissä, jotka on niin kuin siellä mindsetissä, niin tämä on hyvin aika kaukainen, mutta sitten pitää muistaa, että humanistisestakin tieteestä osa on käyttää aika digitaalisia välineitä ja käyttää myöskin laskennallisia menetelmiä ja on kuviin liittyvää materiaalia käsitellään, jossa tämä toistettavuus on mahdollista aikaansaada. Mutta siinä on semmoinen raja jossakin hämärällä alueella, joka on ihan hyvä asia, että se täytyy niinku keskustella, että miten se kaikki kokonaisuus huomioidaan. Okei. Ja ehkä vaan semmoinen kommentti, että tosiaan esimerkiksi taideyliopiston kontekstissa on tosiaan käyty keskustelua tästä terminologiasta, että monella tieteenalalla on aika lailla niin kuin oma niin kuin, voisiko sanoa, lähtökohta siihen tutkimuksen tai tieteen tai yleensä sen substanssin tekemiseen. Ja tässä nyt yksi haaste tässä meillä kaikilla on varmaan se, että joudutaan myös miettimään sitä terminologista, millä termeillä asioista puhutaan. Ja sehän tämän viitearkkitehtuurin yksi tarkoitus on myöskin. Ehkä menemme voimassa eteenpäin.